No niin, hyvä. Hei, nyt on tosi tärkeä juttu tänne. Meille tulee tänne tyypit kuvaamaan. Tässä on tarkoitus antaa semmoinen positiivinen kuva meistä, että älkää tosiaan niin valuuko siinä tuolilla sinne pöydän alle niin normaalisti. Kertoisitteko alkuun, että mikä CodeMate on? Joo, CodeMate on kansainvälinen ohjelmistotalo. Me tehdään web- ja mobiilikehitystä palveluna meidän asiakkaille. Millainen CodeMate on työnantajana? Tosi reilu, avoin. Työntekijän etuja. Suojeleva kautta ajavat. Työntekijällä oikeasti on hyvä olla. Edellinen työpaikka oli semmoinen, että aamulla lähti töihin sen takia, että on aika pirusti asuntolainaa vielä jäljellä. Tämä on semmoinen työpaikka, että välillä niin arkisin herää ja miettii, että onneksi on keskiviikko, pääsee töihin. Hei, ottaako joku kahvia? Mä voin laittaa. No me pyritään olemaan semmoinen nuorekas ja rento työnantaja. Me koetaan, että CodeMate on henkilöt, jotka täällä työskentelee, niin se on myös jokaisen velvollisuus tehdä tästä työpaikasta sellainen kuin itse haluaisi, että tämä on. Tämä on hyvin työntekijöissä näköinen yritys. Millainen teidän työporukka on? Se on ihan mahtava porukka. Siis ollaan, niin kuin, ollaan ihan niin kuin perhe tässä, vaikka ollaan työtoverita. Mutta. Ja sitten myös se on niin kuin mukavaa, että meillä ei ole semmoisia kuppikuntia. Niin, että on silleen, että me voidaan lähteä sille ihan ristirastiin lounaalle, ja että ei ole semmoisia niinku porukoita. Niin, ei tarvitse miettiä, että uskaltaako tulla omana ittenään töihin. Ja ollaan peruskoodareita, niin ei meillä ollaan tämmöisiä. Me ja JPkin jutellaan tuolla keskustelusovelluksen kautta käytännössä, vaikka istutaan metrin kuulokkeet päässä. Niinpä. Että vaikka olisi mahdollista tehdä niinku etähommia, niin milloin mä tuun tänne näiden hyvien tyyppien kanssa. Pärjätäänkö täällä? Vilma. Hei, laittakaa noita hedelmiä vielä siihen eteen. Ne on oikeasti hyvännäköisiä. Mikä teidän työssä on parasta? Ehkä semmoinen siis monipuolisuus. Omassa roolissa, kun te menee seilaa kehityksen ja suunnittelun välillä, niin se on totta kai se välillä haastavaa. Mutta toisaalta harva yritys mahdollistaa sitä. Pääsee ratkaisemaan mielenkiintoisia ongelmia. Joo, just tuo. Meillä on mun mielestä tosi mielenkiintoisia projekteja ollut, ainakin ne, missä itsekin on ollut mukana. Niin. Kyllä se niin organisaatio on hyvin matala, että meillä on yhdellä kehittäjällä oikeastaan kaikki pelikortit käessä. Luotetaan työntekijöiden ammattitaitoon ja ihmisille annetaan vapaus valita ne työkalut, mitä haluaa käyttää. Laitetaan vähän hedelmää tiskiin. Hei, ootteko muistanut sanoa, että meillä on muitakin toimistoja ja sinnekin saa lähtiä? Itse asiassa meillä on Oulussa, Helsingissä, Vuokatissa, Bangkokissa ja Dakassa. Vertaistuki on ihan lyömätön. Siis periaatteessa kun meillä on avotoimisto, missä on kaikki tekijät yhtä aikaa melkein aina paikan päällä. Että jos sulla on ongelma, niin sä saat siihen saman tien vastauksen. Sä saat aina sen vertaistuen välittömästi. Me ollaan kyllä älyttömän hyvä. Käy vaikka kysymässä apua tuolta Teemulta. Tekisitte niinku siinä yhdessä jotain, niinku tiedätkö, jotain keissiä hoidatte. Se voisi näyttää hyvältä siinä kamerassa. Onko sulla nyt joku rooli päällä tässä? Millaisia tyyppejä teille halutaan töihin? Sellaisia henkilöitä, jotka haluaa kovasti kehittyä. Meille on erittäin tärkeää se, että pysytään teknologisesti kärjessä. Meillä on tosi tärkeää luonne, että se sopii meidän nykyiseen porukkaan. Eli meillä on tällainen rento ilmapiiri, tykätään tehdä yhdessä tiiminä asioita nimenomaan porukalla. Se onkin käytännössä niin kuin puolet meidän haastattelusta on sitä, ihan vaikka millainen tyyppi sä oot. Että se säilyy se sama ilmapiiri täällä sitten aina uusien tyyppienkin myötä. Onko tämä teidän porukka sitten semmoinen, johon on helppo teidän mielestä päästä mukaan? Tosi helppo. On. Niin. On. Tiina voi sanoa sen, onko? Kyllä se on. Oletteko te kuvannut tätä konetta? Tämä on tämmöistä kuule käsityönä, kun tehdään ne koodit ja kahvit. Niin. Ai että, kyllä maistuu. Tämä kyllä joku menee vikaan nyt. Tämä oli kyllä nyt ihan aikaa kertaa, kun tämä sattui. Tämmöistä ei ole kyllä ennenkään. Joo, mä tykkään monesti viedä näitä kahvia devaille. Ne on monesti tosi tyytyväisiä ja työtehokin nousee. Tossa Juhana sulle kahvit. Maistuuko? Toi, eihän mä edes juo kahvi. Joo, miksi tänne kannattaa tulla töihin? No, meillä on mukavampaa kuin muualla. Se on tässä suurin syy. Ruoho ei ole vihreämpää toisella puolella aitoa. Joo. Hyvät maisemat.